Moi, mä oon Nonik. Jättikakkana mä tässä päivässä. Nyt me unboxataan. Tästä mun menviät. Veikkaa ketä näistä on kommentoi. Paitsi että mä näen Oi juma. Nyt avataan tästä sulle. Se ihan unboxattu ja hieno. Ei oo mitään. Noin. Saaks tää? Nyt ne on mun kädessä. Jee. Böh, böh. Oi juma. Haluatteks nää mun 2 muutakin? Ei haluatteks nää? No, tässä on tämä. Star Wars. Sitten mä haluan tämmönen. Sitten mulla on tietenkin tämmönen. Niin tässä kaikki. Kiva kun katsoitte videon.